No niin, ja morjesta vaan kaikille, ja tervetuloa teille uutta Fyrtää tässä kerran Fivas 2. Ja tervetuloa avaamaan 85X10 paketti, tai oikeastaan mä avannut sen, ja se tosiaan mä avasin se eilen striimissä, joskus 10 aikaan, ja tosiaan, ja mulla on myös muita paketteja siinä videossa, esimerkiksi megapakettia, Prime Gold Plus pakettia, ja muita vähän huonompia paketteja. Ja siitä 85X10 paketista mulla tuli ihan hyviä pelaajia ja sitten yksi Wilter Wildcards kortti. Sitä mä en kerro kuka se on, joten saatte nähdä se itse, eli nähdään kohta sen paketin parissa. Ja plus toi plekka hurisee, joten tulee parempi video sitten. Mutta moro vaan kaikille tosiaan, jotka katsoo tää striimissä ja videossa. 61 katsoja tätkään striimissä, joten moro vaan kaikille. Siitä me saadaan tämä. Okei, se on sitten, se on siinä. 85X10 paketti. Huhhuh. Viimeksi kun me avattiin striimissä, eli eilen, IKO-paketti, sieltä tuli aivan surkeutta. Mutta ennen kuin, mutta meillä on muitakin paketteja tässä. 10 muuta, mutta on kyllä kaikki tämmöisiä surkeita. No ei ole surkeita. Prime Gold-paketti, Goldplace-paketti ja Mega-paketti, ne ei ole surkeita. Meillä on aika monta tämmöistä pakettia täällä. Joten meillä ei mikään kiire tässä availla nää aikana. Sitten vasta voidaan mennä avaamaan toi, mutta kyllä tullaan totta kai avaamaan, että kaikki jotka katsoo tätä videona, niin tää on tosiaan striimissä kuvattuna ja ehkä chattipaketti voidaan myös tästä tehdä. Tehdään tästä chattipaketti, eli tässä on sama homma kuin eilisessä, tämän päivässä kun mä striimaan, eli sunnuntaina ikon paketista, eli siis tässä striimissä, tehdään chattipaketti kohta. Meillä ei mikään tässä kiirettä, ei oo kiirettä. Mutta meillä on myös ihan muitakin paketteja, esimerkiksi just se No Prime Gold Please paketti sekä megapaketti, ne on ihan hyviä. Hei, sieltä tulee taulut, mutta ei mua kiinnosta. ei oo kiirettä. Ei oo niinku, ei me näitä niinku jäädä jummailemaan, mutta ei me tässä niinku semmoista, että hirveen nopeasti teen. Joo, koska jos jollakin on pakko lähteä tästä striimistä, niin tää tulee huomenna videona ja tää striimikin jää YouTubeen, joten ei oo mikään hätä. Päästiin perille mökille ja kiitos, että viritsit striimille. En oo siis lähes vielä mihinkään. Juu, ei mitään. Hei, sieltä tulee Shadowi. Tää on ihan hyvä. Tosiaan, joo. Älkää sitten videon katsot miettikö, jos mä puhun jollekin täällä tyhjälle, koska mä puhun täällä striimin chatille. Varmaan kaikki tajuu sen jo, mutta sano kummiskin. Okei, mä oon tosiaan tullut Shadowi jo. Mulla menee netti kohta. No, sitten voit katsoa huomisessa videossa tän, että ei oo mitään hätää sen puolelle, että missaat mitään. Mutta kumminkin, sieltä saatiin kaikki code-paketit alta pois. Sitten ei vaan avata näitä kahta parempaa, vaan avataan nää 75 plus rated rare player paketit. Ja no niin, sieltä tulee ei ketään. Okei. Okay. Ne VV-korton alla siihen tulee alkuun normivalkautti, älä tee chattipaketti. Okei, mä kysyn chatilta, eli haluatteko nähdä chattipakettia, koska no sieltä kyllä, no joo, en mä tiedä, ehkä mä en tee. Okei, mä en tänään tee chattipakettia. Nyt mä en tee chattipakettia, koska se oli viimeksi. Joo, en mä tee. Minä en tee chattipakettia, mä haluan vaan haluan vain katsoa itse. Ei. Okei, mä sanon vaan, että koska mäkään en halua, joten jos olisi ollut vaan yksi mielessä, että kaikki halus chattipakettia, niin Mä en tee chattipakettia tänään. Jos sori vaan. Mutta voidaan yhdessä sitten jännittää, koska kuulemma ne VV-kortit tulee samalla kuin versus-kortit, eli ne tulee vasta siellä niinku vähän niinku jälkijunassa, eli siellä vasta niinku alla. Mutta niin ei siinä ole mitään järkeä. Hei, walkout! 75 plus reitit rareplay-paketista tulee Chesney. 87 reitit Chesney tulee 75 plus reitit rareplay-paketista, joka on kyllä ihan hyvä, se on hyvä. Fortera klubi. Ja nyt meillä on vielä tosiaan kaksi aika hyvää pakettia, Prime Gold Players paketti sekä Mega paketti. Mutta ei nyt tänään ei tehdä tosiaan chattipakettia. Hei taas, 86 plussa tai 87. Ja sieltä tulee Sergio Busquets, 86 ja 87 Chesney. 86 Sergio Busquets ja 87 Chesney. Ihan kovat, kaksi volkauttia. Näissä semmos paketissa, mikä tuli vaan ekstrana, koska mä halusin vaan sen tokenin. Kova. Mun kaveri saa BBR9, nice. Ja vielä megapaketti ennen tuolta 85X10 pakettia. Ja täältä tulee vaan taulut, mutta mikä taulu se on? Sehän on Milinkovic-Savic, eli 85. Sain Ultimate Packista Kimmich ja Casemiro ja Handanovic, nice. Täältä tulee ei ketään, ja nyt kaverit ja kaikki katsojat, streamin katselijat, sanotaan aina, eli huomenna myöskin tulee striimiä. Aina pitää muistaa, eli joka päivä tulee striimiä joululoman aikana. Mutta nyt.
85x10 paketti. Ja nyt ei tarvi vielä hämmentyä siitä, jos ekasta tulee joku surkeus, koska alla on ne tulee vasta alhaalla. Tai niinku se parhaimman pelaajan paketin, no ihan sama, mennään vaan avaamaan se. Eli siis se niinku parhaan paketin niinku pelaaja, mikä näkyy tuossa ekana, ei voi olla Winter Wildcards kortti. Mä vaan sieltä omiani, koska mun puhe nyt vähän on huono. Okei, no se on Infor Walkout ja sehän on... Se on Serra Moreno. Se on ihan hyvä. Se on oikeesti aika hyvä. Se on oikeesti aika hyvä. Mä en niinku yhtään valita tosta Gerard Moreno, mutta ton alla voi olla mitä tahansa. Nyt please. Katsotaan alta. NYT. Nyt. Please. Siellä voi oikeastaan olla melkein mitä tahansa alla. Nyt please. No Florenzi. Onks se hyvä? Onks tää Florenzi mitenkään niinku... Ei se oo yhtään hyvä. Mutta... no ei ainakaan niin, en mä sano. Onks tää hyvä? Onks tää se hyvä? Onks tää mistään kotosin? Ei, onks se älä? No ei. Ei tää nyt surkeammasta päästä, että ainakaan 85:stä tullu, että eiku, niin. Mutta ei tää niinku parha... Oho, semmonen voiskäkki, mutta siis ei niinku parhaimmasta päästä myöskään. Ei niinku älä, mutta ei V-kään, että semmonen... Parempi kuin voi, no joo, en minä tiedä, mutta Fortterän tulee klubi ja onks tää nää Inform 85 ja 87 käy mulle oikein mainiosti. No joo. Kyllä toi oli ihan ok, mutta totta kai se voinut olla parempaakin ja tosiaan. No niin, ja se oli tosiaan sit siinä, eli tähän ei myöskään videolle tullut mitään erikoista lopetusta, tämä nyt lopetan sen tähän erikseen. Eli meillä tosiaan tuli, mä muuten unohdin sanoa sen, että mä sain uuden pelaajan mun tiimiin, eli Upame Kanon. Mä päkkäsin tämän myöskin eilisessä striimissä, joskus aika alussa. Ja mä ajattelin testata tätä tänään, tai niinku testata sitä. Ja tää toimii oikeastaan paljon paremmin kuin Markin, jos toi tulee jäämään mun tiimiin sitten. Mut kumminkin se ei tähän liittynyt. Eli tosiaan me saatiin Winter Wildcards Florenzi, ei mikään erikoinen, mutta Winter Wildcards kortti kumminkin. Ja kolme informeja olisiko ollut jopa. Eikö oikein se kaksi, en mä muista kumpikaan, mutta hyvin informeja, ihan hyvä fodderia näin. Kertokaa myös alas kommentteihin, mitä se saitte tuosta 85x10 paketista, mutta ei meillä muuta. Nähdään, mä varmaan lopetan tämän videon tähän, eli kiitos kaa tämän videon, muistakaa tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraavan videon parissa, moikka, moi!